Kiitoksia, kiitoksia paljon. Joo, minä asentelin tänne tietokoneet ja kamerat sen takia, että mun äiti on menossa ylihuomenna leikkaukseen ja hän toivoo yhtä laulua, eikä nyt sitten sairautensa vuoksi tietenkään pääse tänne kuuntelemaan, niin pistetään nyt siltä varalta, että jos vaikka henki pakenee, niin ei jää sitten harmittamaan, niin äitille videoterveiset. Juha Tapiota, tämmönen kuulkaas avioliittoaiheinen kappale, tämmöstä avohoitoiskelmää. Sanoinko mä sen ääneen? No, nyt meni jo, se on. Hieno kappale, tässä on kauniit sanat, lauletaan. Minä sinua rakastan, tiedän sen, se ei ole vain hetkisen huumaa. Se on nuotion hehku hiljainen, se on roihua polttavan kuumaa. Se on nuotion hehku hiljainen, se on roihua polttavan kuumaa. Se ei sammu, kun saapuvat hallaa yöt, se ei kuole, kun maassa on routa. Vaan se kestää myrskyt ja tuuliset yöt, ja se kestää, on sade tai pouta. Vaan se kestää myrskyt ja tuuliset yöt, ja se kestää, on sade tai pouta. Minä sinua rakastan, katsohan, kuinka kirkkaasti tuikkivat tähdet. Joka päivä ne sinulle lahjoitan, jos kanssani matkalle lähdet. Joka päivä ne sinulle lahjoitan, jos kanssani matkalle lähdet. Me painavin askelin, ja kun aika tuo murhetta tupaan, pidän sinua kädestä hellemmin, yhä enemmän rakastaa lupaan. Pidän sinua kädestä hellemmin, yhä enemmän rakastaa lupaan. Rakastan silloinkin, jos ehdimme vanhuuden ikään. Olet minulle edelleen suloisin, eikä lämpöä sammuta mikään. Olet minulle edelleen suloisin, eikä lämpöä sammuta mikään. Mitä siitä, jos ryppyjä poskiin saat, taikka kumaraan selkäsi taipuu? Näin silmäsi kirkkaat ja kuulakkaat, yhä mieleni haaveisiin vaipuu. Näin silmäsi kirkkaat ja kuulakkaat, yhä mieleni haaveisiin vaipuu. Kiitoksia, kiitoksia. Ai että, kyllä Juha Tapio on hieno mies kirjoittaa kauniita lauluja. Se on mukavampi lähettää terveisiä tällain kun ollaan vielä kaikki elossa, niin menee mukavammin perille. Sitten ei koskaan tiedä, mitä huominen tuo tullessaan tai mitä vie mennessään, mutta toivotaan toki parasta ja pelätään pahinta. Ja jatketaan risteilyä.